No niin, moro moro. Nyt on taas pelattu toinen päivä Premier Padelia ja ajattelin, että teen tämmöisen videon taas, että miltä se näytti se tämä päivä siellä. Naiset aloitti oman pääsarjansa. Täällä on Rierakoin aika karsia, niin 6-3-6-4 voittaneet Martinez Gomes ja Sharifova. Ja tuossa oli yksi muuten tosi hieno, käy katsomaan Premier Padelin Instagramista, niin tosi hieno klippi siinä, kun Sharifova tai Martinez Gomes jompikumpi smässäsi se ja Virginia Riera kävi hakemassa sen pallon ulkopuolelta, nosti siitä just siitä aukon kohdalta, nosti yli ihan oikein, pallo saa kauhia alakierrettä, sitten osuu just siihen maton reunaan ja pomppas ylöspäin, osuu siihen sisääntuloaukon yläreunaan ja ampui siitä sivulle ja tuli sinne. Ihan ok. En ole ikinä nähnyt semmoista, mutta olipa hienon näköinen. Hyväksytty ja piste sitä kotiin. Heille voitto. Sitten ehtiin nähdä tänään sitten jonkun aikaa ensimmäinen peli, mitä ehtiin nähdä, niin Ale Salazar ja Vero Virseda. Erittäin vakuuttava peli ja ei kyllä jäänyt siinä salasia. Shuk Silva, Pujas, Perez ja antavat oikein niinku äidinkädestä 6-1, 6-2 ja siitä jatkoo Ale ja Vero. Täällä on ollut sitten ikävä loukkaantuminen tai sairastuminen tai joku, niin Saisva Leho ja Lobo on siinä on hyvä nimi, mutta Lobo pelaa nimeksi, niin 5-2 voittaneet. Ensimmäisen erän jäänyt peli kesken. Mankilo Alarse ja Montes Capruha. En tiedä mitä siinä on käynyt. Mut sitten naisissa tiukka matsi ollut Arua Barrena, Polo Bautista voittaneet 6-1, 3-6, 6-3. Carolina Navarro, Björk ja Rodriguez Abajo. En tiedä oliko kovin yllätys, mutta näin siinä kävi. Sitten mitä olin ehdottomasti tietenkin paikan päällä katsomassa, mahtava oli nähdä Ella Sillanpää ja Sanna Saarteinen, eli meidän No Mistakes oli pääkentällä. Valitettavasti tällä kertaa tuli näitä nuorilta tytöiltä, Cassio Goenese, Gomez Rivas, niin tuli tappio siinä lukemin 6-3, 6-0. Siellä oli tosi hyviä aiheita. Heti kun saavat piettyä palloa vähän matalempana ja pääsevät itse siihen verkolle ja hyvin pallon päälle, niin siinä Saanalla ja Ellalla ei ollut sillä ensimmäisessä erässä hätää. Toinen meni sitten selvin lukemin, mutta se oli mun mielestä tiukempi kuin mitä lukemat antaa ottaa. Edelleen siinä näkyy se muutama juttu. Se, missä Ella ja Saana joutuu blokkaamaan sitä palloa ennen lasia hirviänä, koska se on lasin jälkeen, se on tosi vaikea se pallo. Niin se on yksi semmonen, mitä taas sitten Espanjan-tytöt ei tehnyt. Espanjan-tytöt päästää palloa lassiin ja pelataan sen lasin jälkeen. Saa itselle aikaa helpompia lyöntejä. Ella ja Saana taas sitten joutuu blokkaamaan sitä lyöntiä paljon enemmän ja siitä joko tulee hyvä tai huono. Monta kertaa se tempo kasvaa niin kovaksi ja kun sä blokkaat sen, joudut blokkaamaan, etkä anna itselle aikaa ja joudut lyömään vähän hankalamman pallon, niin seuraavassa lyönnissä yleensä tulee ongelmia. Ja sitten se, mikä aivan mahtavaa se, kumpihan näistä olikaan se Aarvun pelaaja, kuinka mahtavaa kommunikaatiota, äänenkäyttöä. Siis se oli koko ajan katse vaan sinne vastustajien, mitä ne vastustajat tekee. Se ohjasi sitä peliä ihan hulluna. Ei sen tarvitse niinku miettiä siinä, mitä se toinen tekee ja minkälaista se lyö, kun se tietää tasan tarkkaan, mitä sitä tulee. Koko ajan oli katse ees ja koko ajan ohjasi peliä. Aivan huikeat. Näistä tullaan kyllä kuulemaan varmasti vielä pitkään. Caldera Sanchez, Rufo Ortiz voittaneet 6-3, 6-2, Nogueira Talavani. Sitten on Colomboon Pida Horria voittaneet 6-4, 6-4, Perez Ortizilla Serasi. Ja sitten Alonso de Villa Ustero Prieto voittaneet 6-3, 6-2, Ribeiro ja Peralta Expositon karsia tuossa.
Selver Fructuoso Borrero voittaneet Casali Vano Martinin 3-6-7-6-6-3. Ginat Espanja Rodriguez voittanut aika selvästi lukemin 6-2-6-2 Castillon Games ja Pilzerin. Margetti Godalier voittaneet 6-1-7-6 Canovas Paredes Ruiz Soto. Ja Eugenio Barrera Fassio Goyenece voittaneet tosi selvin lukemin 59 minuuttia kestänyt 6-1-6-1 Blanco Rojo ja Gallardo Salvado. Miehissä, mitä ehtii silloin aamuvideossa ehtii vähän se laittaa sitä eteenpäin, mutta siinähän 2-4 oli häviöllä Momo González ja Edu Alonso, mutta sehän kääntyi sieltä sitten saman tien. Siitä kun sanoi sen tuloksen ensimmäisessä erässä, niin Edu ja Momo ei ole hävinnyt yhtään ainutta keimiä. Garcia Rodrigo ja Rino Gestoso niin on lukemin 6-4-6-0 lähtenyt lauluun siitä. Fernandes Jimenez Casas voittanut Mourinho ja Moyan 6-7, 6-3, 6-4. Tiukka peli ollut siellä. Sitten meinikentän ensimmäinen peli. Tässä oli Jose Valdes ja tämä Chamero. Nyt en muista sitä etunimiä, mutta järkyttävä peli. Tuolla Chamerolla oli ihan järkyttävä hyvä smässi ja käsittämättömän hyvä smässi. Ei mitään järkeä. Mutta tässä oli se päivän niin suuri yllätys. Juan Teijo ja Fernando Pelaste kiinni, The Bossi, The Goat. Siitä laulu. Kaikki näytti hyvältä. Ensimmäinen erä, murto heti eka keimiä, pito siihen perään. Sen jälkeen tasaisempaa 6-4 Teijolle ja Pelalle. Ei mitään erikoista. Siinä oli tosi paljon hyviä palloja, tosi paljon. Siis oli laadukasta, tosi laadukasta padelia tuo matsi. Mutta sen jälkeen se kääntyi sitten. Mentiin toinen erä tosi tasaisesti. Siinä oli Teijolla ja Pelalla oli monta brekkipalloa siinä, vaan eivät käyttäneet niitä missään vaiheessa. Ja sitten toisaalta Valdes ja Camero, niin ne otti sitten sen. Johtivat 5-4 ja ottivat murro sen viimeisen gamein. 6-4 siitä. 6-4 siitä ja sitten ratkaisevan kolmanteen erään. Sekin oli aivan järkyttävän tasainen. Ihan sama homma siinä. 5-4 tilanteessa, siinä taas murto siihen paikkaan. Ja lukemin 4-6, 6-4, 6-4. Sieltä Valdes ja Samero niin jatko. Ja valitettavasti Teijo ja Pelan urakka päättyi siihen. Ja saapa nähdä, oliko viimeinen kerta, kun nähtiin näillä tantereilla Pelaa. En näe, että katsotaan vieläkö jaksaa, vai oliko tämä tässä. Harmin paikka. Olisi ollut mukava nähdä enemmänkin heidän pelejä, mutta toisaalta erittäin ansaittu voitto. Ja se oli mahtava peli, Jose Valdesi etenkin, ja tuossa Chameron kanssa, niin vitsi, aivan järkyttävän hyvä peli. Hieno oli katsoa. Sitten viime vuoden finaalistit täältä World Padel Tourilta, Koki Nieto ja Jon Santsi ovat voittaneet 7-5-6-1, Collado Lozada ja Martinesi. Sitä ei tosiaan tullut, kun kattelin nuo pelit tuossa pääkentällä, niin nämä seuraavan kentän pelit jäi sitten niin kattamatta. Suomalaista väriä oli täällä sitten taas. Huompi Andradan parina nimittäin pelasi Max Sjövali. Terkut Maxille. Harmin paikka. Siellä oli hyviä aiheita siinä pelissä, mutta nämä Luis Hernandez ja Iniga Joffreni, mitä ihmettä. Pikkusen hyviä pelimiehiä. Kaverit osakin siellä 64 ja 40 tai jotakin semmoista, mutta ihan järkyttävää, mutta siis aivan mielentä peliä. Arvon kaverikin tuo Joffrenin paukutteli ihan aivan mielettömiä smässejä siitä arvostakin sillä. Pikkusen enemmän vaihtu, hyviä hienoja pisteitä paljon Huampilla ja Maxilla ja ei jäänyt paljon jossilta kuitenkaan 6-2-6-1 siitä ja sen jälkeen loppu lukemin ja paras meni jatkoon.
Sitten oli taas uusi pari. Oli ihan mahtava nähdä. Mä oon itse vähän ennakoinut, että tämä pari voi olla että oikeasti tosi niin kuin korkealla. Saattaa ja pärjää hyvin. Pablo Cardona ja Paquito Navarro. Eka erää oli Mena ja Solano Marmolejoa vastaan, niin se oli aika tiukka vielä. Mutta kuitenkin koko ajan niskan päällä oli Paquito ja Pablo. Ja lukemin 6-4, 6-2. Toisessa erässä varsinkin, niin siinä ei enää ollut sitten niin paljon tehtävissä enää, että selkeä lukemin jatkoon ja hyvältä näytti peli. Paquito smässäilee niin kuin parhaana päivinä ja se Pahadahan on jotakin aivan käsittämätöntä. Voi että niin kuin, pari kertaa Paquito otti siinä hittiä, kyllä ne vitsi, että ne lyö niin kuin surutta päin tuolla. Siis oikeasti surutta päin ja kuule luija. Ei siinä katota. Se piste otetaan sieltä, mistä otetaan. Voi sitten sanoa, että sori, mutta ei käytännön mitään merkitystä ole, että kyllä ne päin lyö aina kun pystyy. Mutta sitten Pablo Cardona, niin Paquito ollaan se lyömään siihen keskelle ja sieltä kuuluu, että oi. Ja Pablo Cardona tulee ja smässää semmoisen smässin, että hohoi. Siis se lyö järkyttävän lujaa ja se lyö vielä mahtavalla yläkerteellä. Aivan huikea. Varmaan 15 smässiä paineli tuohon pelliin. Tosiaan huomioita. Sitten tuosta yleisiä huomioita. Semmoisia hirveitä niin älyttömän hienoja pitkiä palloja ei ole älyttömänä ollut. Viime vuonna mulle jäi semmoinen kuva, että ainoastaan Ale Galani oli semmoinen, joka niin toistettavasti pystyi mässäämään omalle puolelle. Ja nyt niin maailmallista 40-50-70 pelaajatkin smässäilee siellä koko ajan, eli aika smässifesti, eli kenttä on nopeampi, kautta pallot on sitten nopeammat nyt. Eli valitettavasti se johtaa siihen, mistä mä en taas itse tykkään niin oikeasti yhtä, että se menee siihen smässifestiin ja siellä ei sitten uskalleta vettää minkäänlaisia lopeja, koska aina kun ne lopit jää lyhyeksi, niin se piste päättyy siihen. Mitä muuta? Paquito Pahada on edelleenkin maailman paras, se on ihan käsittämätön. Joo, meillä ei Arturoa täällä. Arturo voi olla, ehkä lyö vielä paremmin, mutta siinä. Ja sitten tosiaan tuo, että siis täällä lyödään niin paljon päin, kuin vaan niin pystyy. Se on ihan käsittämätöntä, miten kun mennään tarpeeksi korkealle, niin joku Stupaakin, jota kohtaan, niin tuntuu, että Maxi Sanchezikin löi varmaan 50 kertaa niin verkolta, löi niin kohti, niin niistä ainakin 3 Stupa vielä blokkas, vaikka se tuli niin melkein täysillä siitä verkolta suoraan kohti. Suoraan tähän kohti. Niin blokkas vielä senkin. Ja se, että tuo on ihan hullua, että kuinka hyvin ne pelaajat osaa kääntää sitä palloa. Sillä siis se näyttää, että ne on lyömässä 100 varmasti tuonne. Vaan ne kääntää, ne näyttää sen mailla, että ne lyö tuonne, ja sitten ne kääntää viime hetkellä ja ne lyökin tuonne tai tuonne. Siis aivan hullua. Siis tuo padelin taso on tänä päivänä jotakin aivan käsittämätöntä. Vuosa huomaa taas, että on tullut eroa. Ja se on vielä hauskaa tässä, että meillä ei vielä 4 parasta pelaajaa miehisäkään ole täällä. Huomenna jatkuu. Huomenna on pakko päästä katsoa Edu Alonso ja tuon Momo Gonzalesin matsi. Sitä mä haluan nähdä. Ja sitten Sosas Libaki. Vitsi, Libaki on aivan käsittämätön. Se kääntelee sitä grippiä, kääntelee sitä mailaa sillä jännästi sillä, että siis mä en tajua, miten jos pallo nousee tuon verta, oikeasti maasta tuon verta, niin miten se saa käännettyä sen mailla sillä, että se nostaa vielä hyvän lobin sieltä. En tiedä. Mutta näillä mennään. Huomenna jatkuu peli. Taitaa olla kaikki jäljellä olevat parit huomenna askissa ja väki vähenee, pidot paranee. Ei muuta kuin huomiseen ja pelakkahan padeille. Vamos!